Tällä videolla VP näyttää, miten Diana petoeläinhaaska perustetaan. Diana petoeläinhaaska on Suomessa yhdessä ammattipyytäjien kanssa kehitetty rehuvalmiste. Se on supikoireen ja muiden petoeläinten houkutteluun tarkoitettu tuote, joka on perinteiseen haaskaan verrattuna hyvin huomaamaton ja hajuton. Siksi se soveltuu hyvin jopa asutun ympäristön läheisyyteen. Petoeläinhaaskan perustamiseen tarvitset itse tuotteen lisäksi vain maanomistajan luvan, lapion ja vettä. Perustaminen aloitetaan kaivamalla maahan pieni kuoppa. Tässä VP kaivaa halkaisijaltaan noin 1,5 metrin kuopan, syvyydeltään noin 20 senttimetriä. Tämän kokoiseen kuoppaan riittää tästä 10 kilon pöntöstä puolet. Kuoppaan kaadetaan reilusti vettä. Pelletti on kovaksi puristettua, joten veden kaatamisen jälkeen voi odotella hetken aikaa ennen sekoittamista, jotta pelletti alkaa pehmetä. Diana petoeläinhaaskaa voi käyttää pienempinä annoksina myös loukkusyöttinä. Petoeläinhaaska on valmis, kun pelletit pehmenevät veteen ja muodostavat puuromaisen koostumuksen. Petoeläinhaaskan läheisyyteen voit virittää riistakameran, jotta näet, kuka siellä haaskalla käy ja millaisiin aikoihin. Ja ei kun kytikselle! Diana petoeläinhaaskan voit tilata verkkokaupastamme asejaera.fi.